Täällä on tosi kaunista. Kuutamossa lumi heijastelee jääkristalleista ja ilma on raikasta. Ylhäällä tunturissa tuuli ujeltaa, mutta täällä metsässä on hiljaista. Joka kerta retki tunturiin on omanlaisensa seikkailu. Yleensä, kun vähiten odottaa, pilvet väistyvät ja taivaan täyttää loimavat revontulet. Keli tunturissa muuttuu nopeasti. Pilvet kerääntyvät ja tuuli nousee. Hetkessä alkanut revontulinäytelmä päättyy yhtä nopeasti kuin se alkoikin. Mulla on aina paksu tuulenpitävä takki repussa päällimmäisenä, jotta sen saa nopeasti päälle, kun pysähtyy tai sää muuttuu. Paksut hanskat ja lämpimät kengät on oltava päällä, että paleltumilta vältytään. Ja yksi tärkeimpiä varusteita on otsalamppu, jopa kuutamoöinä. Kun lähtee hiihtämään kohti tunturia, harvoin edes aavistaa, mitä seuraavien tuntien aikana tulee kokemaan. Juuri se yllätyksellisyys tekee tästä seikkailusta hienoa. Revontulten syntyhistoria on tutkittu ja arvuuteltu 1700-luvulta asti. Vuosisadan alkuun osui niin voimakkaita avaruustuulia, että revontulia nähtiin Välimerellä asti. Revontulien muodostumisen uskottiin alkaneen niin napa-alueella sijaitsevista tulivuorista kuin sateenkaaren tapaisista optisista harhoista. Suomalaisen kansanperinteen mukaan revontulet syntyvät, kun tulikettu kiitää vinhaa vauhtia hangella. Viilettäessään se pyyhkäisee hännällään puita ja lumihankea, ja tämä näkyy taivaalla revontulina. Auringosta irtoaa jatkuvasti hiukkasia avaruuteen. Revontulet syntyvät, kun hiukkaset osuvat ilmakehään ja niiden energia purkautuu. Voimakkaimmillaan revontulet ovat maapallon napojen ympärillä. Revontulia kutsutaan pohjoisella pallonpuoliskolla nimellä Aurora borealis ja eteläisellä pallonpuoliskolla Aurora australis. Latinaksi aurora tarkoittaa aamuruskoa. Revontuli-ilmiöitä on useita erilaisia. Yleisin tapa havaita revontulia on haalea, vihreä nauha horisontissa, joka liikkuu hiljaksiin. Voimakkaimmillaan revontulia voi nähdä suoraan yläpuolella, jolloin eriväriset valot liikkuvat nopeasti. Tätä ilmiötä kutsutaan revontulen koronaksi. Suomessa Ylläksen korkeudella revontulia havaitaan keskimäärin joka toinen yö. Revontulien näkemiseen kaikista otollisin aika on 23.30, jolloin on magneettinen keskiyö ja revontuliin liittyvät maan magneettikentän häiriöt ovat suurimmillaan. Kohti aamua revontulten määrä vähenee huomattavasti. Revontulien näkemisen suurin este ovat pilvet. Ilmatieteen laitoksella on hyvä kartta pilvien liikkeistä ja siitä pystyy kohtuullisesti arvioimaan pilvitilannetta. Revontuliennusteet on tehty hyvin helpoksi ymmärtää. Niistä pystytään katsomaan, kuinka kauaksi etelään revontulet ulottuvat ja kuinka voimakkaiksi ne on arvioitu. Kun yhdistetään pilvikartta ja revontuliennuste, pystytään kohtuullisen hyvin arvioimaan, mihin revontulia kannattaa lähteä etsimään.
tiettyjä suosikkipaikkoja revontulien kuvaamiseen. Parhaita paikkoja on ne, missä pääsee pois katuvalojen loisteesta. Useasti tuulelta suojaissa paikoissa tykkylumet säilyvät pidempään puissa ja niitä on hieno käyttää kuvissa kehyksenä. Loivat ja avoimet lumen peittämät tunturien rinteet puurajan alapuolella ovat hyviä katselu- ja kuvauspaikkoja. Kesänkitunturin Tahkokuru ja Pallastunturin luontokeskuksen takana oleva avotunturialue ovat omia suosikkejani hienon maiseman ja helpon saavutettavuuden takia. Mä laitan kameran valmiiksi jo ennen kuin siirryn ulos kylmään. Tarkistan, että muistikortilla on tilaa ja laitan ladatut akut takin taskuun lämpimään. Laitan akun kameraan vasta kun alan kuvaamaan, jotta se kestää mahdollisimman pitkään. Jos revontulet on tosi kirkkaat, valotusaika on 1-2 sekuntia. Himmeämpiä revontulia kuvatessa valotusaika on pidempi. Mahdollisimman lyhyt valotusaika on kuitenkin paras, jotta revontulien muodot säilyvät kuvassa. Aukkoarvoksi kannattaa valita suurin mahdollinen, yleensä f2.8 tai f4, jolloin mahdollisimman paljon valoa pääsee kameran kennolle asti. Säädän kameran isoarvoksi 800, joka yleensä riittää hyvin. Kamera kannattaa tarkentaa johonkin etäiseen kirkkaaseen kohteeseen, kuten kuuhun. Mulle tärkeintä revontulen kuvaamisessa on se luonnosta nauttiminen ja retkeily. Kirkas tähtitaivas on joka kerta vaikuttava näky, eikä mua haittaa vaikkei näkiskään revontulia. On se kuitenkin hieno palkinto, kun ohut vihreä harso alkaa piirtymään pohjoistaivaalle. Kylmät väreet kiertää kehossa, syke nousee ja kaikki muu unohtuu.